BNI on kansainvälinen bisnessuositusorganisaatio, jonka tarkoitus on tehdä lisää kauppaa liikekumppaneille. Toimimme 200 000 liikekumppanin voimin ja generoimme 8,6 miljardia euroa liikevaihtoa. Itse voin kertoa sellaisen omakohtaisen kokemuksen BNI:stä ja sen tuomista hyödyistä. Kun aikanaan menin ensimmäistä kertaa BNI:hin vieraaksi, sain heti suosituksen, minkä johdosta minulle tuli yksi vuokratoimeksianto. BNI Phoenix on raivaavan positiivinen eteenpäin menevä ryhmä Helsingin ytimessä. No, liittymällä tähän BNI Phoenix-ryhmään saa itselleen kymmeniä myyntimiehiä. Lisäksi täällä meidän lounaskokouksissa on ihan mahtava fiilis. Täällä on tosi hyvä porukka ja tästä saa valtavasti positiivista energiaa. Etsimme hyviä, loistavia liikekumppaneita toimintaamme mukaan.